Todi! Ja se on Hippei. Ja tulimme Norssipilkille. Hän ei taas esittelyitä kaipaa. Terve. Niin, Norssipilkille täällä taas. Ja tuli ostettua toi Kairaan tää adapteri. Saadaan akkuporakoneella tehtyä reikää. Vähän helpottaa, mutta joo, ei mitään. Me ruvetaan koittamaan. No niin, ei ku pilkkiä veteen. Katsotaan, onko siellä norssia. Tai affenta tai jotain. Täällä tuulee aika lailla. Katsotaan, tässä oli suunnin pinta jotain näitä maita. Se taisi olla missä viimeksi oli sitä norssia, mutta onko nyt? Ka menee jätiin. Sitten ainakin yksi kiiski saadaan, jos ei muuta. No niin, nyt siellä kävi jo ensimmäinen kiiski yrittämässä. Otetaan uudestaan. No, eipä tietenkään oteta. No, minne on norsit uinneet? No, eivätkö vaan ole syönti päällä? No ei, siellä oli ei. Ai voi, laitoin kameran päälle, niin eipä ollut enää. No niin, ei. Joku siellä nyt yrittää. Oota. Oota, miksi et ota? No niin. Sieltä ensimmäinen. Kiiski. Vastarannan perke. Vastarannan räkä kiiski. No, ei ollut se kohdekala, mutta ensimmäinen kala kuitenkin. Siitä se lähtee. Seuraavaksi. Kiiskiparvi on löytynyt. Niin, miltähän savu kiiski maistui. Se on aika ruodokas. Oi. Otus, minkä hetkäksi. Niin. No niin, tultiin reilusti tänne päin. Katsotaan. Sain vähän vihiä, että täältä on eilen tullut norssia reilusti. Ei se sitä tarkoita, että ne täällä tänään olisi, mutta Koitetaan. Onko oli jotain? Ei tärppä. Arvoit sulla tärppä? Ei täällä ei ole kaloja. Tuulee. Niin ja akut niin ja siellä kävi kalaakin sitten tuossa akkua vaihtaessa, mutta ei tarttunut. Vielä on toukat jäljellä. Katotaas. Ottaisiko se uudestaan vielä vielä? No niin, kokeillaan sitten morrilla. Olisiko me sieltä? Sillä saataisiin sieltä ensimmäinen norssi. Tai jotain edes. Suos nähdä. No niin, sieltä otti. Irtus. Irtus. No niin, ja irtus. Nytkö rupes kulessi? Tärpäskö? No niin, täälläkin morri ottaa joku. Katsotaan mitä tulee. No niin, löytyyhän sitä. Se norssi. Otetaan sinäkin ylös. Nytkö se parvi tuli tänne? Mene ja tiedä. No niin, koetettais onko siellä enempää.
kävi. Noni, irti. Nyt niitä tuli paikalle. No. Siihen. Vai oliko nyt siitä kiinni, että muu ei maistu kuin morri? Ei voi tietää. Siinä samaan tien kävi. No, ja irti. Koko ajan. No, onko se siellä? Oh. Elää vie mun toukka. No, nytkö hävisivät? Siellä. Ja irti. Ei näin. Ja irti. Ja irti. No. Ota. Siet. Ei. Se olikin mini-affena. Oi voi. No niin. Löytyyhän sieltä taas joku kaifari. Löytyy kuin löytyikin. No ja siitä seuraava. Nyt rupesi pienenemään. Ei se mitään, hyviä kukkokaloja. No. Siihen. Mahtavaa, upeetaa. Ei nosta vielä kukkoa tie. Vielä tarvitaan lisää. Siellä sen yrittää. Tullo.
irti. Saman tien. Irtos. Mitä siellä tapahtui? En tiedä. Otti ja lähti ylöspäin uimaan, kun siima löystyi niin reilusti. Mutta eipä siitä. No. No. Kovalla syönillä on nyt, kun ei tartu. Ei. Eivät tartu, ei. Siellä taas. Noni. No tämä se nyt tuli viisas juttu tuohon laittaa tuo. Ei todellakaan. Siellä koetetta kovasti affenta etti, mutta ei löydy, ei löydy. Uskois täällä nyt olevan jossain affentakin, eikä vaan pelkkää norssia. Taas nyt ne norssitkin kadota jonnekin. Tuuli vaan kovenee. Voi voi. Ei näin. No niin, nyt siellä on taas joku kaifari. Se oli 10 minuuttia taukoa, että ei tärpin tärppiä. Katsotaan, toivottavasti se parvi tuli nyt takas. Toivotaan parasta. Pelätään pahinta. Ainakin 2 tuli paikalle. Mikä saatanan paikka tämmönen, kun ei tarpin tarpi? Noni. Onko se? No ei, tossa oli tossa 10 minuutin tauko, hävissä parvia. Nyt ilmeisesti tuli takas. Ne liikkuu koko aika. Niin ne liikkuu. Aika jännä, että yhtä ahventa. Uskois oleva. Niin, no. On kokeiltu kaikki syvyydestä metrin perästä ihan niinku tähän syvyyteen. Niin. Tuikin on semmonen paikka, että tässä almi. Luulis, että oli. Mutta ei. Mut ei tärpin tärppiä. Se kumma. Se on aika jännä. Niin. Ja nyt katos. Katos. Affentako ei löydy? Ei vielä. No. Kyllä se sitä kohta. No niin. Sieltäkö rupee taas tulemaan? No niin, kato. Sieltä se affen. Noin. Entä kun ruvettiin puhumaan affenestä, niin
Joo, johan se iski se, aivan jäätävä märkä. Semmonen tasurin mittainen on. Joo. Puhutaan nyt isosta ahvenista. Niin, nyt se rupee tulemaan. Niinpä niin. Siellä on taas joku sintti. Sintti. No nyt tuli ahvenparvi. Olis nyt joukossa niitä isompia. Saisi olla sitä isompaa ahventa. Oh, kyllä ne nyt katos. Ne norssitkin. Ja ne pienet affenetkin. Pitää vaan nyt ruveta etsimään näistä valmista avannoista. Missä se parvi menee? Tehdään lisää. Reikiä, josko niitä josta. Noni, sieltä tulee ainakin joku. Ai ja sekin irtos. Sekin irtosi. Niin aina. No eikö sinä enempää ollut? Taas olla pieni affena vaan. Noni. Ja irtos. Noni, tietä. Noni. Mini-affena. Voi voi. Sekö siellä sitten oli vaan? Sieltä kun tulee? Noni. Tasurin kokoinen affe. Kyllä se siitä lähtee. Noni. Ei tarttunut. Nyt. Mitä sitä tulee? Ahven, ahven. Aivan jäätävä. Niin. Eikö sulki nyt mekin joka reijas niin jotain siltä? On, tässä on jokaisessa. On ollut yrittäjiä. Ne on niin pieni, että ne ei ota niinku tasuri. Niin. Kyllä tää niinku kala on ollut. Se on niin pieni, missä koko sillä vehkeellä onkin. Niin, niin. Jos kerätään kamat ja lähdetään kairaamaan tiemme tästä takaisin näin. Joo. Vielä matkaa tähän. Ei mitään. En mä tiedä näkeekö tuossa mitään. Aurinko paistaa niin. Kuvaako tämä? No niin, joo. Ota sille. Ei saatu täältäkään mitään. Ei, ei oikein mitään varten. Ota hyvin hiljasta. Iso taffe nyt on kadoksessa täältäkin. Kyllä ne jossain välissä ne etsivät. Tää nyt oli tämmönen reissu. Palataan seuraavaan videon mennessä. Niin. Joskus.